mennä sen pitkään aikaa. Kyllä sitä varmaan joskus Intissä varmaan siellä on välillä. Leivän päällä on kova tai matokkaan. Mennä sen ainakaan vuotta. Olisiko huomenna? Vois. Mä en tässä semmosia kivoja. Semmoinen kivoja sandwichia, että me ostetaan vähän lauantaa. Sitten me paistetaan ne lauantaa vaikka pannulla sille, että on silleen kunnon. Sitten me vähän etsee kasvaa sinne, ja sitten paistetaan niin meidän leivät siinä. No niin, sitten vähän niinku tulee kultainen krummelle. Sitten iskitään vähän taas ossia vähän juustoa latalla. No joo, niin siitä on valkoisen limaa. Sitten iskitään meidän paistetut lauantaa vaikka sinne väliin vähän kaikki kivaa. Elikin porilaiset. Niin, vähän niinku. Tää on kuufiala täällä passa. Aika kuufiala passa. Tää vetää vähän sinne. Mitä on uus peli? Mikä sun on aina, miksi on? Eikö mitä mun peli kuseksi on? Nää siis nennaa lyriikat. Niin jo. Mä en tiedä mikä tän kappaleen tempo on, että mä vaan tuli katseltiin, että tää rummat ihan perseelleen, mutta eikö se haittaa. Eikä vittu johda miksaa. Mitään miksaamista, se kuulostaa hyvältä. Kuulostaa tosi hyvältä. Taas loppuu. Joo. Laitaanko tää rekordi pois päälle? Joo. Okei.